käynnissä oleva islamisaatioilmiö etenee koko ajan. Minusta se oli epämiellyttävä puheenvuoro. Tehdään jostakin johonkin uskontoon kuulumisesta jotenkin pelottava ja uhka. Se on vaarallista puhetta. Juuri tämän kaltaisia pihapuheita meidän pitää nyt välttää. Kun Laura Huhtasaari kieltää evoluution, kyseenalaistaa rikollisten ihmisoikeudet tai puhuu eduskunnassa islamisaatiosta, niin media älähtää. Mutta missä vaiheessa mediasta tulee osa oikeistopopulistin kampanjaa? Tätä pohditaan tänään. Laura, sä tosiaan puhuit viime viikolla eduskunnassa islamisaatiosta ja Antti Rinne, kuten tuossa kuultiinkin, niin puhui vihapuheesta. Niin, ootko sä Laura Huhtasaari vihapuhuja? En ole, eikä sana islamisaatio ole mitään vihapuhetta. Se kertoo semmoisesta ilmiöstä, mikä tarkoittaa sitä, että kun maahan tulee paljon islaminuskoisia, niin sillä on sitten tiettyjä vaikutuksia siihen yhteiskuntaan ja kulttuuriin. Ja tässä Ylellähän teillä oli dokumentti siitä, mitä Tanskassa on tapahtunut, että siellä on muslimit eristäytyneet isäntäyhteiskunnasta ja he sitten pitävät yllä niitä niin islamilaisia arvoja. Hetkellä, Suomessa on tällä hetkellä noin 1% muslimeita, niin uskotko sä oikeasti, että maa on vaarassa nyt joutua johonkin islamisaatioon, kun meillä on kuitenkin 99% ei-muslimeita? Eihän sana islamisaatio, jos sitä käyttää ja sanoo, että islamisaatioilmiö etenee, niin tarkoittaa, että kun minä huomenna herään, niin meillä on Iran täällä. Vaan se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi uimahallivuoroja on jo ruvettu tekemään erilaisesti ja me mukaudumme islamilaiseen kulttuuriin ja heidän sitten tapoihinsa. Sitten olette just kieltänyt tai paheksuneet puolueet vihapuhetta ja sitten se käytät tavallaan tämmöisen puheenvuoron eduskunnassa, joka niin kuin tuossa Petteri Orpo sanoi, että se kärjistää ja luo uhkakuvia ja pelkoja ja tavallaan laittaa muslimit tiettyyn raameihin, niin näetkö tässä ristiriitaa? En. Se, että islamista ei saa puhua, niin kertoo, että suomalaiset on hiljennetty kuin lapset tietyistä asioista ja sen takia tämä reaktio on näin vahva. Että en minä itse koe, että jos puhutaan islamista, niin se pitäisi hiljentää se keskustelu. Pitäisi ihan avoimesti puhua, mitä vaikutuksia sillä on ja tietenkin tapaa jokaisen ihmisen arjessa yksilönä. Eikä se tarkoita, että kaikki muslimit eristäytyvät isäntäyhteiskunnassa, mutta meillä on mitä sitä nähtävissä. Mitä mieltä kommentaattorit tästä? Siis tämä nyt on ihan eri asia, että siis puhutaan islamista tai islamisaatiosta. Islamisaatio on tämmöinen niin kuin eurooppalaisen maahanmuuttovastaisen oikeistopopulistisen liikkeen hokema. Se on niin kuin tavallaan ideologia, se on tämmöistä ihmisvihaa vähän niin kuin karkkipaperissa. Ja silloin tarkoitus pelotella ihmisiä. Se on sama kuin aikoinaan 70-luvulla oikeistolaiset pelotteli, että kohta tulee kommunistit ja sosiaalisoi pankit ja vie lapsilta karkit. Tämä on vähän samaa. Luodaan uhkakuvia, että ihmiset pelkäisivät. Tommi. Mä olen aavistuksen eri mieltä. Olen. Tuosta terminologiasta. Ensinnäkin siihen en minäkään usko, että nyt tosiaan yhtäkkiä huomenna herätään siihen, että me ollaan Syyriassa tai puoli-Irakissa. Joillakin alueilla joskus tulevaisuudessa voi olla semmoista kehitystä tuohon kuvaltuun suuntaan, että joillakin pienillä alueilla on sen verran tietyn, ja nyt mä puhun yleisesti ottaen, on se sitten islamista tai mistä tahansa uskonnosta tai maailmankatsomuksesta. Kyse, toimitaan enemmän tai vähemmän sen maailmankatsomuksen mukaan sen porukan kesken, joita siellä valitsevassa määrin on. Mutta en mä tiedä siis, jos on huoli termistä islamisaatio, niin miksi sitä ei saisi käyttää? No käyttäisitkö sä termiä homosaatio esimerkiksi? Mä nyt olen käyttänyt kaikkia tyhmiä termejä. Ylätason termi, jos puhutaan siitä, että Suomeen tuli sharia-laki ja tässä suomalainen yhteiskunta on siirtymässä tosiaan Iranin suuntaan. Joo, mutta kai se nyt on ihan yksi yhteen, että islamisaatio on sama kuin sharia-laki tulee. No Iso-Britanniassahan on jo sharia-laki tuomioistuimia. Mutta rikoslaki ei velvoita näitä tuomioistuimia. Ne eivät voi määrätä esimerkiksi rangaistuksia. Mutta näissä siviilioikeudessa niitä käytetään siinä näitä sarjatuomioistuimia ja mehän tiedetään, että siinä ei naisen asema ole ihan samalla tavalla, että he näissä omissa yhteisössään elävät sen sarjalain mukaan. Kun eduskuntapuolueet teki tämän vetoomuksen viime viikolla, jossa tosiaan vastustettiin vihapuhetta ja terrorismia, niin perussuomalaiset te ette halunneet vastustaa rasismia. Minkä takia ette? Perussuomalaiset on 2011
Perussuomen eduskuntaryhmä, muistaakseni Jussi Halla-ahon kirjoittamaan. Meillä on rasismin vastainen julistus, ja se on edelleen voimassa. Ja se on erittäin hyvä. Miksi ette nyt voineet vastustaa sitä tässä samassa yhteydessä kuin muutkin? Niin. Se lausehan oli näin, että me vastustamme jyrkästi terrorismia sekä kaikenlaista väkivaltaa ja vihapuhetta. Niin tässä lauseessa on luonnollista viitata aikaisempiin sanoihin. Ja kun me tiedetään, että tämä terroristien tekemä vihapuhe on todella kurjaa, se on ikävää, se radikalisoi, niin ehdottomasti pitää tuomita se erityisesti tässä. Niin korostaa sen tuomitsemista tässä tilanteessa, kun meillä on kansa, joka on todella huolissaan terrorismista. Sä et vastannut kysymykseen. Onko tässä jotain erilaisia vihapuhekategorioita sitten, että tavallaan länsimaisten ihmisten kohdistama vihapuhe on jotenkin erilaista kuin tämä terroristien? No kaikkien osoittama vihapuhe saattaa olla vähän erilaista. Tuossa oli Alf Rehn, professori, just pisti Facebookiin, että kuka keksii Laura Huhtasaarelle parhaan pilkkanimen go. Että kyllähän meillä on vihapuhetta, meillä on toisiamme kohtaan vihaista puhetta, vähemmistöä kohtaan, enemmistöä kohtaan, ja perussuomalaiset tuomitsee kaiken vihapuheen. Mutta kun aiheena oli sisäinen turvallisuus ja terrorismi. Kiitos. Siis mun mielestä erittäin tyhmää, että ette suostunut käyttää sanaa rasismi. Olisitte vaan allekirjoittanut sen sellaisena, mitä ehdotette, että sana rasismi siinä mukana. Sen jälkeen te olisitte voinut sitten lähteä erittelemään tai kertoa omille kannattajille, että hei, että rasismia on myös vihapuhe, terroristien vihapuhe suomalaisia kohtaan. Rasismia on se, että intialaiset kyykyttää pakistanilaisia, rasismia on muutakin. Te annatte nyt tavallaan aseet siihen niille, joiden mielestä persut ovat rasisteja. Niin sen, että nehän ovatkin rasisteja, koska ne haluaisi käyttää. No niin, hyvä. Mun mielestä tämähän oli niin kuin Laura Huhtasaarelta ja perussuomalaisista, tämähän oli niin kuin poliittisesti tosi näppärä temppu. Tässä niin kuin ensin, mä olen samaa mieltä, mutta siis tavallaan ensin muilla puolueilla on niin kuin halu saada perussuomalaiset mukaan tähän vetoomukseen, ja tavallaan vesitetään sitä tekstiä muutenkin, se tehdään semmoiseksi, että perussuomalaiset voi sen allekirjoittaa, sitten ne allekirjoittaa, ja seuraavana päivänä Huhtasaari vetää niin kuin maton alta tältä ja kääntää tavallaan päinvastaiseksi sen koko idean. Tässä vietiin niin kaikkia muita puolueita niin kuin 7-1. Ja Laura, teillä on siis koko puheenjohtajista sua lukuun ottamatta, joko tuomittu tai syytteessä kiihotuksesta kansanryhmää vastaan. Ja tämmöisessä tilanteessa te ette sitten tuomitse rasismia, niin mitä se kertoo sun puolueesta? No mä ihmettelen sitä, että jos mä sanon siinä puheessa, että tuomitsen terroristien vihapuheen, niin eihän se poissulje, että mä tuomitsen muuta vihapuhetta, vaan mä halusin korostaa sitä asiaa siinä. Joidenkin medioiden mukaan oli näin. Nimenomaan tavallaan teit sen eron siinä. No siinä missä kohtaa lukee, että tuomitsen vain? Minä sanoin, että tuomitsen terroristien vihapuheen. Nyt mä olen Lauran kanssa samaa mieltä, koska mä tsekkasin sun puheen siellä eduskunnassa. Media puhuu nyt. Esimerkiksi Yle, tämä talo, missä istumme, nimenomaan Ylen jutussa sanottiin, että Laura Huhtasaari tuomitsi vain terroristien. Teidän pääkirjoituksessa puhuttiin, että Laura Huhtasaari tuomitsi nimenomaan tämän terroristien puheen, bla bla bla. Kun mä kuuntelin sua eduskunnassa, en mä löytänyt sieltä sanoja vain tai nimenomaan. Se, että jos ihminen puhuu höpöjä jonkun mielestä, toimittajan mielestä Laura Huhtasaari tai joku muu puhuu hömpöjä, niin mun mielestä ei tarvitse laittaa sanoja suuhun. No, ei siinä missään vaiheessa tavallaan kyllä nimenomaan. Tähän aiheeseen, eli mediaan ja oikeistopopulisteihin. Laura Huhtasaari, sähän olet koko urasi ajan herättänyt tämmöisiä kohuja, ja yksi kohu nousi, kun Huhtasaari ilmoitti, että ei hän usko evoluutioteoriaa. Ja Huhtasaari mukaan nytkin pitäisi olla kehitysvaiheessa olevia puoliapina ihmisiä jossakin, mutta heitä ei kuitenkaan ole missään. Tässä. Tähtitieteilijä Esko Valtaoja jätti terveiset Laura Huhtasaarelle. Terveisiä Laura Huhtasaarelle. Kreationismi ei ole tieteen kysymys. Ei tieteessä kukaan keskustele siitä, onko evoluutio totta tai onko maapallo luotu joskus 6000 vuotta sitten. Ihan yhtä vähän kuin kukaan keskustelee siitä, että onko maapallo litteä. Kreationismi ei ole myöskään uskonnon kysymys. En ole pitkä urani aikana tavannut ensimmäistäkään kirkon miestä tai naista, joka olisi kreationisti. Tämä panee ihmetyttämään. Poliitikohan pitäisi ottaa selvää tosiasioista ja tehdä niiden perusteella järkeviä päätöksiä. Niin jos ei näin ilmiselvästä asiasta pysty päättelemään järkevästi, mistä on kyse, niin voiko sitä semmoiseen poliitikkoon luottaa myöskään muissa asioissa? Niin, Laura. No. Esko Valtaoja tuossa kyseenalaista, että voiko sinuun luottaa, kun sinä et usko tieteeseen ja heittelet tämmöisiä koepalloja? No ensinnäkin
Raamatustahan se luomiskertomus on, että ja minä kyllä tunnen pappeja ja tunnen myös muita uskovaisia ihmisiä, jotka ovat kreationisteja, että kyllähän niin kuin kristinuskon suuntaushan on niin kuin hyvin lavea, ja jos me ajatellaan, että papit sanovat, että esimerkiksi onko Jeesus Jumalan poika ja neitsyt Marjasta syntynyt ja noussut taivaaseen, niin eihän nämä ole mitkään tieteen kysymyksiä. Että on ihan selvää, että usko on usko ja tiede on tiedettä. Ja mä voisin sanoa nyt sitten valtaojalle sellaisia terveisiä, että tiede on todella hieno asia. En missään nimessä ole tiedevastainen ja tiede perustuu naturalismille. Tiede on saanut aikaan paljon vaurautta ja hyvinvointia ja usko taas ihmiselle luo paljon merkityksiä ja sisältöä. No niin. Ensinnäkin valtaojalle kans terveisiä, että on paljon maailmassa ihmisiä, jotka uskovat maapallon litteä, mutta ei siitä sen enempää. Lähinnä vaan mietin sitä, että niin kuin lähtökohtaisesti meillä on Suomessa kokonainen puolue, jonka olemassaolo perustuu enemmän tai vähemmän luomiskertomukselle ja muille höpinöille, Aatamin kylkiluusta ja muusta vastaavasta, eli kristillisdemokraatit. Ne on ollut hallituksessa, ne on eduskuntapuolue, heitä äänestetään, eikä kukaan väitä, että he ovat niin kuin vaarallisia tai hulluja, paitsi Päivi Räsänen. Mutta niin kuin eli suhtaudutaanko Laura Huhtasaareen jotenkin niin, toisella tavalla? Mä tarkoitan sitä, että niin kuin hieman semmoista kaksinaistandardeja tässäkin asiassa. Missään nimessä en ole samaa mieltä sun kanssa tästä niin kuin luomiskertomuksesta ja kreationismista, mutta mä haluan vaan tuoda sen esiin, että meillä on paljon muutakin porukkaa, jotka ovat samaa mieltä. Mitä sanoo Marko? Niin, siis Laura Huhtasaari just sanoi, että hän tavallaan erottaa niin kuin tieteen ja uskon toisistaan, mutta siis on, kun katsoo vaikka sun siellä blogiin semmoinen yläotsikko on se että politiikka on pääosin mielipiteitä. Niin etensä tavallaan sähän teet politiikkaakin mielikuvilla ja mielipiteillä ja tavallaan jotkut puhuu tämmöistä tietoa pohjautuvasta päätöksenteosta, niin etensä niin kuin mielipiteet on sulla se pointti. Mutta toinen asia, musta tämä kreationismi, niin ei se, niin kuin mun mielestä Huhtasaari ei ole itse asiassa kauheasti käyttänyt niin kuin politiikan teossa. Tämähän tuli alun perin julkisuuteenkin vissiin vähän niin kuin vahingossa jonkun Facebook-keskustelun kautta. Ja kyllä mun puolesta Laura Huhtasaari voi uskoa vaikka lentävää spagettihirviöön. Ei se niin kuin mua häiritse sinänsä. Laura Huhtasaari. Joo, pidetään uskovapaudesta kiinni, yes. Viimeksi A-studiossa haastattelussa sanoit, että sä heittelet tämmöisiä totuuden siemeniä. Sä oot puhunut myös Satakunnan kansassa, että heittelet tämmöisiä palloja julkisuuteen, joissa on ehkä vähän osittain tottakin, niin kuinka tarkoituksella sä herätät näitä kohu-uutisia ympärillässä? No siis, mähän on ihan oma itseni ja se on ihan totta, että enkä mä ole aikonut muuttaa itseäni hegemoniaan sopivaksi, että minä haluan mieluummin muuttaa maailmaa. Ja siinä mielessä mä oon ihan oma itseni ja mun persoonaan kuuluu kyllä se, että mä heittelen avauksia. Mielestäni esimerkiksi kokoomuksen Elina Lepomäki hän heitti hirveän hyvän avauksen näistä ravintolan niin kuin sääntelystä, että se voisi joltain osin jostain kohtiin poistaa. Mutta eikö se voisi olla totta ne avaukset, että jos sä heittelet avauksia, jos on totuuden siemeniä, niin No siis avauksen tarkoitushan on sitten herättää keskustelua, eikä mitään, että joku henkilöstä sitten tulee kestopöyristyksen kohde. En minä halua olla mikään kestopöyristyksen kohde, mutta haluan herättää keskustelua asioista. Ja sitten tässäkin on tällainen niin avauksilla tulee semmoinen kestopöyristyksen kohteeksi. Niin, mutta myöskin sillä pitäisi enemmän saada aikaiseksi sitä keskustelua, koska tässä on tämä vastakkaisuuden laki. Että me ajatellaan niin kuin näin, että asiahan menee suoraviivaisesti eteenpäin, tai sitten se on paikallaan, jos ei sitä ulkopuolelta vavisuta. Miltä se kuulostaa, tämän tyyppinen toimintastrategia? No, se oli musta viime talvena joku bloggaa ja huomasi, että niin Laura Huhtasaaren blogikirjoituksessa, niin se on niin kuin hienoja yksittäisiä lauseita, mutta ne ei vaan niin oikein sovi yhteen. Niistä puuttuu tavallaan se kokonaisuus. Sitten hän rupesi googlaamaan niitä ja selvisi, että olit plagioinut näitä lauseita vähän sieltä täältä. Niin musta tässä on vähän niin kuin tässä on vähän samanlainen ilmiö. Tuntuu, että usein sun ulostulot on vähän niin kuin napsittu jotain sieltä täältä ja vähän sinne päin. Se puuttuu tavallaan se koherentti ajattelu kokonaan. No mun mielestä ei puutu. Et itse asiassa oli niin kuin Yleni, olihan mä maininnut niin kuin Suomen Yrittäjät siinä, kun mä halusin puolustaa sitä ammatillisen koulutuksen reformia. Se oli niin kuin Ylen uutisista mä olin ottanut sen siihen, että se oli niin kuin tieto, että ei mulla ollut tarkoitus sitä esittää niin kuin omana, en mä sitä ollut keksinyt. Ja olen lisännyt myöhemmin sen Ylen ne lähteet sinne, mistä uutisista mä oon niitä ottanut. Mulla on se pitkiä uutispätkiä, se on ihan totta, että on hyvä olla tarkkana. Ja olen siitä ottanut opikseni ja olen ollut nyt hyvin tarkka näissä. Kyllä mulla on ehdottomasti, siis niin kuin puhutaan matkimisesta, niin matkiminenhan on, onko se imartelun vilpittömin muoto, mutta ei ole kysymys siitä.
Joo, mutta ei ole kysymys siitä, että tässä niin kuin matkittaisi tai haettaisi. En mä matki ketään. Että kyllä jokainen niin kuin idea on se, että on niin kuin oma itsensä. Totta kai me niin kuin voidaan oppia muilta ihmisiltä ja ottaa hyviä käytäntöjä. Sä oot kertonut, että sä ihailet Donald Trumpia. Ja tästä asiastahan keskusteltiin aika paljon Donald Trumpin presidentin kampanjan aikana, että millä tavalla median pitäisi suhtautua oikeistopopulisteihin ja tämän tyyppisiin ulostuloihin, joissa on totuuden siemen. Ja miten esimerkiksi Donald Trumpin näihin twiitteihin, että pitääkö jokaisesta uutisoida, niin kuinka paljon te mietitte tämän tyyppisiä asioita, kun uutisoitte esimerkiksi Laura Huhtasaaren ulostuloista? Tässä on sellainen pieni ongelma, ainakin mitä mä olen huomannut toimittajana, että tavallaan meiltä toimittajilta, ainakin minulta on vaadittu sitä, että meidän pitäisi puuttua kaikkiin Laura Huhtasaaren sanomisiin ja näihin siemeniin ja heittoihin ja onko niissä totuutta vai, että tavallaan pitäisi kaikki niin kuin avata, purkaa ja selvittää, mikä niissä ei pidä paikkansa, miksi tämä on väärin ja miksi tämä on täysin huttua. Mutta sitten toisaalta samaan aikaan, ja useimmiten vielä myös samat ihmiset, ihan älykkäätkin ihmiset, tulee sanomaan, että sen sanomista ei saa kertoa mitään. Vaijatkaa se kuoliaksi, olkaa hiljaa. Elkää tehkö mitään, kirjoittako mitään, mistä Huhtasaari sanoo. Mikä teidän strategia on? Kuinka sitten paljon pitää mietit? Olla niin kuin... Tämähän on, mä oon itse asiassa Tommi kanssa vähän samaa mieltä. Tämähän on niin kuin, tavallaan toimittajia moitetaan siitä, että me ei haasteta tarpeeksi populisteja. Me ei tavallaan tehdä tämmöistä faktoja ja tsekkausta ja avata näitä väitteitä. Mutta tavallaan tämähän on myös tavallaan tämä Laura Huhtasaaren ja kumppaneiden strategia. Eli tavallaan se on ihan sama, mitä me tehdään, kun tämä julkisuus on kumminkin maksimaalinen. Mutta niin kuin meidän vinkkelistä, niin siis mun mielestä, jos Suomen kansa päättää äänestää Laura Huhtasaaren presidentiksi, niin tavallaan siitä vaan. Mutta se olisi vaan toive, että kansalaiset ehkä tietää, mitä ne äänestää. Ja se on ehkä meidän tehtävä koittaa kertoa, että millainen ihminen Laura Huhtasaari on, millainen tasavallan presidentti hän olisi. Ja kyllähän, tämä on se meidän vastuu, mutta ei me sinänsä, tämä on demokratia ja kaikki tekee niin kuin tekee. Ja kyllähän meidän pitää niin kuin mediana myös miettiä se, että mikä näistä heitoista ja siemenistä ja ulostuloista ja tiedotteista on niin kuin relevantti jutun aihe, mikä ei. Et meidän pitäisi pystyä vähän arvioimaan, että kannattaako meidän reagoida kaikkiin. Juuri näin. Ja vielä yksi kommentti. Se, mitä Trump on tehnyt Jenkeissä, eli tavallaan tehty mediasta tämmöinen poliittinen osapuoli, niin sitä niin kuin, ei me sitä olla. Ei me olla me sitä. Ollaan. Laura, sinä olet siinä mielessä aika harvinainen perussuomalainen, että sä et ihan hirveästi kritisoi mediaa. Tähän on perussuomalaisten tämmöinen harrastus. Niin, miten sä katsot, että miten media on uutisannut perussuomalaisista? Niin, no, mediahan ei ole mikään monoliitti. Ja sosiaalinen mediakin on nykyään media, että siellä pääsee myös hyvin niin kuin kuulluksi. Et mä luulen, että kyllä media on varmasti välillä kohtuuton, välillä epäoikeudenmukainen, välillä hyvin reilu ja välillä hyvin armollinen. Et kyllä mä niin kuin koen, että mä oon sitä mieltä, että mä en niin kuin näe mitään järkeä, että mä lähtisin kauheasti haukkumaan tai arvostelemaan, kun ei pääse niin kuin eteenpäin. Ja sitten mikä tulee siihen, että mä ihailen Donald Trumpia, niin jos mä olisin äänestänyt häntä, niin se tarkoittaa, että mä ihailen, että hirveän helposti halutaan niin kuin pistää ääripäähän, että mä oon joku fani tai ihailen. En. Mä oon vaan sitä, että mä olisin äänestänyt häntä ja ei tässä ole mistään sen kummemmasta kysymys. Ja sitten mä olisin kysyä, että mitkä ne kaikki mun jutut ei pidä paikkaansa. Että mitä mä oon heittänyt semmoista, mikä ei ole totta. Mä haluaisin tän nyt kuulla teiltä, kun te sanotte, että mä heitän jotain huttua. Mikä on huttua? Mitä mä oon heittänyt, mikä ei ole totta? No esimerkiksi vaikka kreationismi. Niin, mutta se on uskon asia. Mikä muu on semmoinen, mikä ei ole totta? No tämä nyt, me voidaan kaivaa sulle esimerkkejä, mutta siis yksi meidän kiinnostava asia musta Laura Huhtasaaressa on se, että jos katsoo sun blogia, niin sä oot kirjoittanut käytännössä vain ja ainoastaan maahanmuutosta ja siihen liittyvistä asioista. Kun katsoo taaksepäin, niin sä oot viimeksi maaliskuussa kirjoittanut jostain, mutta se oli muistaakseni kotihoidon tuki, ja siinäkin jutun lopussa taas palataan maahanmuuttoon. Kumminkin sä pyrit, niin kun sä oot ehdokkaaksi tasavallan presidentiksi, ja niin kun tavallaan luulisi, että sä puhuisit jostain muustakin. Niin, minkä takia et puhu muusta kuin maahanmuutosta? Vai puhutko? No kyllä mä puhun muusta, no, ja kyllä siellä on muita blogeja. Mä puhun puolustuksesta siellä ihan vähän aika sitten, että jos sä käyt katsomassa näitä, ja sieltä on puhuttu myös maataloudesta. Ootko puhunut maataloudesta? Olen. Itse asiassa mä oon maatalouden suuri ystävä. Omavaraisuus on isänmaallisuutta. Eli se on mulle itse asiassa tärkeä poliittinen teema, ja huomaan, että niin on näköjään Parkkosellekin. Mutta onko tässä meneillään tämmöinen tietynlainen kierre, että tavallaan populistipoliitikko heittelee tämmöisiä palloja medialle ja sitten media paheksuu ja sitten populistipoliitikko lähtee paheksumaan mediaa tästä ja sitten kaikki kuitenkin sataa tämän populistipoliitikon laariin?
No, se on just niin kuin Huhtasaari sanoi, että samaan aikaan on some, ja kyllähän tavallaan Laura Huhtasaari suoraan kommunikoi kannattajansa kanssa Facebookissa ja Twitterissä ja näin edespäin. Ethän sä välttämättä niin kuin tarvi meitä. Ja sitten se on myöskin se, että sitten kun media, tämä monoliitti, paheksuu, niin tavallaan eihän nämä sun kannattajat siitä nyt juurikaan hetkahda, kun se lähtö asetelma on se, että tulee lisää niin kuin vettä myllyyn, valtamedia on jos valtamedia kamala terniä, niin se on niin kuin vaan lähtökohtaisesti väärässä. Valemedialla on niin kuin suuri missio ja salaliitto Laura Huhtasaarta ja perussuomalaisia ja Trumpia vastaan. Ja sen, tämä on tämmöinen ikuinen pyörä. Ja sen takia mä nostin esiin äsken ne niin kuin Ylen ja Hesarin nämä juttujen sinne tavallaan lisätyt sanat, koska ne on ihan turhaa. Koska jos niin kuin media rupeaa enemmän tai vähemmän vääntelemään, on sitten kyseessä Laura tai Trump tai Jussi Halla-aho tai Sampo Terho tai Juha Sipilä, no joo, Juha Sipilä ei tässä lasketa, mutta muut, niin jos me ruvetaan vääntelemään heidän sanomisiaan, niin silloin Huhtasaaren kannattajat, perussuomalaisten kannattajat pääsevät sanomaan, että kyllä, media vääntelee, mitä hän puhuu, siellä median salaliitto häntä vastaan. Hyödyttää Laura siitä, että sua tavallaan paheksutaan ja näistä kohuista, hyödyttääkö sua poliittisesti? Niin vaikea sanoa, että kun itse olen ollut 2,5 vuotta valtakunnan politiikassa, niin ei ole aikaisempaa kokemusta. Ja en myöskään median kanssa osannut toimia, että hyvin avoin on ollut kaikissa asioissa, niin kuin huomaatte, että mä en mieti näitä. Siis mä en mieti varmasti näitä, että mistä mä... mietit. En usko. Todellakin mietit. Joko mietit tai oot tyhmä ja mä en usko jälkimmäiseen. Missään nimessä en usko jälkimmäiseen, eli varmasti mietit. Joo, mutta mä haluaisin vielä kysyä sinulta, että eikö sä todella ole löytänyt euro- ja EU-kritiikkiä niistä mun blogeista? Totta, olet löytänyt. Sitä mä ihmettelin, että nyt sä kyllä itse liiottelit tässä. Myönnetään sitä, kyllä tätä liittovaltiolla pelottelua löytyy. Miten te katsotte sitä, että kun puhutaan siitä, että mihin suuntaan media on kallellaan, että onko media jotenkin punavihreä tai perussuomalaisvastainen, niin sinä sanot, että on. On. Ja kyllä sen oikeasti näkee välillä jutuissa. Joskus nyt tässä kevään kesän aikana, jälleen kerran joudun käyttämään samoja esimerkkejä, Laura Huhtasaari, Donald Trump, on ollut semmoisia kirjoituksia ihan niissä valtakunnan medioissakin, joista on lukenut sille, että nämä vaikuttaa enemmän niin kuin tiedostavan lukiolaisen kouluaineelta. Kuin objektiiviselta uutiselta. Ja se näkyy ihan välillä siis pienissä asioissa. Esimerkiksi vaikka, jos mä kirjoittaisin Laura Huhtasaaresta asenteellisen jutun, niin en mä ikinä kirjoittaisi siihen, että Laura Huhtasaari sanoo tai Laura Huhtasaari toteaa, vaan olisi aina Laura Huhtasaari väittää, Laura Huhtasaari inttää. Eli semmoisilla pienillä sanoilla pystyy ottaa arvolatauksia niihin. Ja tätä tapahtuu valitettavasti. Marko Hesariahan aika useinkin syytetään tästä, mitä vastaat. No syytetään, mutta kyllähän meitä syytetään myöskin porvarimediaksi ja vaikka mistä muusta. Kaikesta syytetään. Ehkä tässä on se, että niin kun, jos miettii perussuomalaisten kannatusta vaikka pääkaupunkiseudulla, se on kumminkin hyvin pieni puolue täällä. Aina viitataan, että toimittajissa ei ole persujen kannattajia, mutta se johtuu varmaan myös meidänkin tämmöistä toimittajien asuinpaikoista. Mutta tämä on myös tavallaan tätä perussuomalaisten tavallaan taustajoukkojen vakiopropagandaa ja kitinää. Tavallaan kaikki luetaan. Kaikki niin kuin, tavallaan mitä Hesari tai Iltalehti tekee, niin se on aina sitten punavihreiden toimittajien niin kuin, vääristelemää tekstiä. Joo, kaikki luetaan sen. Yhdestä lauseesta niin kuin jokainen pystyy, että tämä on niin kuin punavihreiden, tämä on nyt EK, tämä on keskustalaisten, tämä on demareiden propagandaa, vaikka se on täsmälleen sama lause. Yksi aina jokainen löytää siitä. Joka liittyy Laura Huhtasaari, sun Venäjän lausunnot. Kun sinä olet sanonut, että jos Venäjä tulisi Suomeen, niin tämä olisi ohi päivässä ja 10 ydinpommia, niin ei kukaan meitä tulisi puolustamaan. Ja nythän eilen alkoi tuo Zapad suursotaharjoitus ja toi venäläisjoukkoja hyvin lähelle Suomeakin, niin mitä sä ajattelet siitä? No sekin on faktisesti totta, että jos tänne nyt 10 ydinpommia, mikä taktisesti on varattu jo kylmän sodan aikanahan, meillä oli jo Venäjä varannut strategiset, mitkä pommitetaan mäsäksi, ja kyllähän siellä on varattu, mutta onneksi niitä ei käytetä. Mutta nyt meillä on tämä sotaharjoitus, niin Venäjähän on jaettu 4 sotilaspiiriin, ja nyt noin joka 4. vuosi, ja nyt on sitten tämä Zapad, tämä vuoro tällä kertaa. Mutta siitä vähän haluaisin kysyä, että pitikö Ruotsin ja nyt tämä toinen harjoitus nyt ihan just samaan aikaan järjestää, että eikö mitään muuta aikaa tähän niin no, voinut keksiä? Niin mistä se kertoo, että nämä on samaan aikaan nyt? Niin. Onko tämä nyt kylmän sodan paluuta? No onneksi ei, mutta kyllä tässä niinku hereillä pitää olla ja kyllähän näin tilanne on jännittynyt, se on ihan selvä. Ja jos me ajatellaan, että missä tulee uhka, se tulee puolustuskyvystä ja tahdosta. Eli pitää olla kyky ja pitää olla tahto, niin sieltä tulee uhka. Ja sotilaat harjoittelee ja puolustusvoimat pitää huolta siitä kyvystä ja poliitikot tahdosta. Ja nythän meidän tehtävä on sitten tietenkin pitää
puolustusvoimat hyvässä kunnossa, uskottava puolustus, ja liennyttää. Poliitikkojen tehtävä on liennyttää. Presidenttiehdokkaan puheelta. Mihin suuntaan liennytetään? Rauhaan. Rauhan välitys on... Mietin lähinnä ilman suuntaan. Niin, ihan joka ilman suuntaan. Itse ajattelen, että sekä nämä Kiina, Venäjä ja Yhdysvallat, joka ilman suuntaan. Miten herrat, pelkäättekö te Venäjää? Kyllä minä ainakin. Se on suuruuden hullun diktaattorin johtama vaarallinen ja valehteleva valtio. Se on tuossa parin sadan kilometrin päässä Stadin sussibuffeteista, niin kyllä mua ainakin mietityttää, mitä siellä rajan takana tapahtuu. No, musta mietityttäminen ja pelko on vähän eri asia, että onhan se tuossa ollut meidän naapurissa niin kuin koko itsenäisyyden ajan. Ja, ei sillä aina yhtä hulluja ollut kuin Putin. Kyllä mulla tämä sotaharjoitus, onhan sitä väkeä tuolla Itämerellä nyt kyllä tosi paljon. Että toivottavasti eivät jotenkin törmää toisiinsa, ettei päät kolise liiaksi yhteen. Että kyllähän onhan tämä sinänsä huolestuttavaa. Että niin kuin Itämeri, ehkä se oli hyvä aika silloin, kun Valkoisesta talosta ei ikinä kutsuttu Suomen presidenttiä. Kyllähän kun Suomella ja ollaan Pohjoismailla Itämerellä ei ollut minkäänlaista niin kuin strategista merkitystä. Ei ollut paljon tarvetta. Ei ollut paljon tarvetta, mutta nyt kutsutaan ja se ei kyllä välttämättä vaan hyvä asia. Mutta siinä mä oon kyllä Laura kanssa samaa mieltä, että jos veli venäläinen tuolta tulee, niin siinä ei kyllä paljon Suomi pääsee nitisemään. Siinä ei hirveästi auta meidän takiaispuolustusministerin talvisota ja maamiina fetisismit, kun sieltä veli venäläinen päättää tulla sitä toista Niinistöä moikkaamaan. Että meidän on turhaan kritisoida häntä siitä, että jos hän oikeasti, tai mä olin samaa mieltä hänen kanssaan, että ei me nyt ihan hirveän kauan pullikoita. Oletko sä edelleen sitä mieltä, että jos Putin päättäisi tulla Suomeen, niin kukaan ei tulisi auttaa? Sota olisi ohipäivässä. No, jos niitä 10 ydinpommia käytetään, niin kyllä, mutta se ei ole realistinen vaihtoehto. Tämä oli itse asiassa tämmöinen NATO-väittely, että kun henkilö, joka haluaa NATOon, ja minä olen liittoutumattomuuden kannalla, ja siinä me käytiin tämmöistä vähän kahvipöytäkiivasta väittelyä, ja tietenkin sitten on vanha twiitti kaivettu, ja siitä on nyt tehty juttu. Siis tietenkin riippuu aina, että millaisesta sodankäynnistä on kysymys, siis hybridisodankäynnissä on niin mahdottoman laaja, ja fakta on se, että me ollaan täällä pussin perällä ja tuossa on Kaliningrad myös, että varmasti todella haastavaa tulisi olemaan, joten olen itse sitä mieltä, että parasta puolustusta on hyvä ulkopolitiikka. No niin, pussin perällä ollaan, näihin rauhoittaviin sanoihin on hyvä lopettaa. Kiitokset teille ja kiitos seurasta myös katsojille, itse kullekin säädylle, niin miehille, naisille, ihmisille, apinoille kuin puoliapinoillekin. Muistakaa katsoa perjantai-ohjelma, siellä puhutaan muodista. Moikka, hauskaa iltaa.